No niin, eli tervetuloa taas Little Goofin FTPn pariin. Nyt me ajateltiin tehdä tämmönen jetpacki, mutta kun mä en vitu aina käyn hakemaan niitä vitu materiaaleja ja miten vitu mä teepaan, en mä tiedä kyllä, mut turpakin nyt. Vittu tää perse. No voi vittu, ota se saatana ämpäri. Paska. Miksi vittu tää lagaa oikeesti vittu? Vittu. Vittu noin. Vittu jos siellä tarvitsee ottaa vitun ironin, niin vittu mä... Vittu älä laki paska! Vittu mä kuulen. Oikeesti voi vittu. Minä vittu sinne. Mene vittu sinne saatana vaan. Kiitos. Kiitos, no niin hyvä juttu. Nyt mä pidän näin. Vittu se yksi on tossa. Vittu mene siihen nyt saat. Voi vittu. No niin, vittu oli vaikeeta tehdä toi saatana paska. Vitun paskalappu. Ei vittu näitä elektriikisirkoitteja pitää niin vitusti maan tehdä perkeleen. 2 kappaletta näitä, eli kopperia ihan vitusti. Voi vittu. Kopperia löytää niin helposti. Onneksi se ei ole harvinaista paskaa. Voi vittu. Älä vittu jaksa, hei. Älä. No niin, siihen vittu sit 2 kappaletta noita ja vittu refined vittu paskaa. No niin. Sit mitä vittu sitten? Oi vittu näitä. Mitä? Jolo. Noniin, vittu, mulla on nää kaikki nyt. Ehkä. Ei vittu, tule tänne, kiitos. Noin. Nyt mun pitäisi vain tehdä tämä paska. Yksi diampi hiituentti. Refined ironia, eli tääkö ei oo paha onneksi. Mitä vittu se meni? Voi vittu, mä aina unohdan sitä peride. Niin tulee. Joo, toi kaikki reunoille paitsi keskelle. Elikkä... Näin. Ei vittu kun tää on nyt. Tänään pärisee liikaa. Tää on saatana. Missä on vittu refined? Noniin. Tässä on vähän refinedtia. Mähtäläidet ja kultaan kerran paskaa. No niin, vittu. Sitten tarvitseeko se vittu timskaakin? Timskaa! Kiitos. Oliko se timska-paskat jutut siihen? Timska... Vittu, pitääks nyt... Hyvä, ettei tarvitse tähän muuten taas vittu rakennut. No onneksi ei tarvitse tehdä kun vittu. No niin, vittu oli niin vitun vaikeeta. Nää 2 mällit tonne. Nää 2 tää. Mikä vittu, oliko tämä? Ei se vittu mennyt toi. No, anteeksi. No mitä vittua? Enkinen. Ei vittu, niitä pitää tehdä 2 kappaletta. Fucking god, oot sä vittu tosissas? Ai vittu, mä en jaksaa. Voi vittu. Vitun lagi.
Refined. Vittu Tinna. Paskaa vittu sinnekin. No niin. Mene vittu sinne uuniin. Vittu lagipaska oikeesti. Miksi tää nyt ei tänään ei toimi, mutta teillä se vittu toimii silleen, kun tänään se aikaisemmin toimi silleen. No lag. Pitiiks näitäkin? Ei vittu, nää on perseestä. Tää on niin vitun maan perseestä. Tätä vaan voi vittu, mene nyt siihen oikeesti, älä jaksa. No hyvä vittu. Haluatko vittu mitalle? No nee vittu, ei vittu. No niin, nyt meillä on tää paska. Ai vittu, me vedetään nääkin paskat vielä. Ei vittu, toi oli Tinaa. Noin. Noin. Jes, noniin. Pitää lisää aitoja. Ei vittu, ei vittu. Ei, come on, ironi. Mistä mä löydän ironia? Ironia. 1 kappale. 1 kappale ironia. Tai no, jotenkin nyt, että mä saan ironia vielä vittu. Oi, sä pelastit mut aatana, ole ylpeä. No, 1 kappale Jussi, se riittää. Tää nopeus on niin vitunmoinen. No, oi vittu, mene nyt, älä jaksa oikeesti, vittu. No niin. Oi vittu nyt siitä, saatana. Mene vittu uuniis, vittu. Vitun oikeesti. No ei nopea nyt sulla tässä vittu yksi aidon, niin saatana mä vittu pääse tekemään niitä vitun aidoja. Vittu näitä just siinä. No niin, kiitos, hyvä. Vittu siellä sataa. Kivasti. Kivasti, vittu. Miten nää tehdään? Refined ironia. Refined ironia, vittu. Refined, where the fuck is my refined? Oh. Puttepostun tarinat ovat niin vitun kivoja. Teiks mä tän turhaa? No en onneksi. No niin, pitää tää. Vittu, onko mulla se paska jo? On. Ei vittu, mulla ei oo sitä. Vai vittu, onko se tää? On mulla se hyvä. No niin, vittu. Voi vittu näitä vitun. Miksi vittu joka vitun kerta pitää tehdä näitä vitun kopperkaapeleita? Nää on ihan perseestä. No niin vittu, on se nyt vittu. Vittu, mun nyt se oli saatana paska, mä en enää vittu. 2, voi vittu. Tästä vitun Minecraftissa ei tuu vittu koot mitään, kun mä vittu raken koko vitun. Vittu menes, ei vittu se ei ollut totana vai oliko, en tiedä, no oli se. Kato mä heitin se. Noni.
Ja niin, vittu, nyt näitä vitun karvoja. Katunne on lagannut. Oh shit. Noin. Ja mitkä vittu mun piti laittaa tänne ylös? Ai niin nää. Noin vittu, onks nyt saatana hyvä? Ja mitä vittu sitten? Ei mulla vittu enää muuta kuin vaan nyt tähän nää. Tää tähän. Ne kun mitä vittu? Näin. Näin, mitä? Näin. Ei vittu, mis mun? Ei vittu. No niin, hyvä. Ei. Ei! What the fuck? There the fuck. No niin, voi vittu, se oli kauan meni toi saatana. No niin. Vittu, nyt me päästään tehdä tää. Vittu, taas toi paskalaite pitää tehdä, voi vittu. Ei tee se. Motherfucking. Oh, joku servattiin. Jolo. Jolo swagi. No niin, onks nyt vittu kaikki hyvin, saatana? Joo, elikkä. Nyt vittu, heippa jättää, nyt se vittu meet. Vittu, vihdoinkin lähtee mun get the fuck out my life. Vittu, mä oon kunnon pahoillani. Ei vittu, tossa. Noin. Oh snap! Siinä näkyy meikäläinen. 1000 EUta. Milli EUta? Voi vittu, tää heittää paljon. No, mä annan odottaa sen vähän aikaa latautua tossa vitun paska karkeita modaa, et ketään niin ilman energialupaa. Dark stream and noise. No niin, tästä loppu energia. Nyt mä vaihan sen tuohon toiseen. Tää on futtu full. No sehän on hyvä juttu. Ei oo enää. Siinä näkyy lukemia. No mä pääsen flyailta. Kohta. No niin, nyt me saatiin se. Joo, siinä se on Advanced Electric Jetpack. Aika cooli kyllä. No niin. I am. Noniin. Elikkä tää jakso oli tässä. Muistakaa, että tässä moro.